loppua lopuksi aina keskialueelle asti. Calvi Sissons kiekkoon. Ensimmäinen kausi Kalpassa, toinen Euroopassa. Sitten on Rissanen yksin läpi ja sitten namutellaan, mutta ei mene. Ei mene, vaan Kokko ottaa ihme pelastuksena. Siinä olisi voinut laukoa. Lasse Lappalainen ei lauo, tiputtaa alaspäin. Toinen laukaisupaikka ei lauta vieläkään. Ja lopulta Kokko ottaa aivan maagisen seivinä. Katsokaa vielä uudestaan Sissonsa. Rissanen ei lauo, eikä lauo siitä myöskään seuraava pelaaja, eikä lauo myöskään Jörts, ei saa kunnolla laukausta aikaiseksi. Ja Kokko ottaa upeana tornana. Se on Calvi Sissons, joka vielä syöttää siihen Jörtsille, ja mikä torjunta Niklas Kokolta. Terve! Se on sitten huippukoosteissa. Se on kauden upeimpia torjuntoja Niklas Kokolta. Ja sitä käydään näin vielä tarkistelemassa sieltä videolta. Ja fakta on se, että ei käy maalissa. Tämä nää toteaa Jani Luomaaho, ja Niklas Kokko kyllä vetää melkoisen paraatipelastuksen sieltä viivalta.